Showman Playboy. Tänään on se päivä. Tänään on Tubecon 2018. Mä oon täällä 4. kertaa putkeen. Kuinka monesta Tubeconi tää on Linde sulle? Moi. Kuinka monesta Tubeconi? Kerro. Mulle. Kuinka monesta Tubeconi? Sä oot ollut tänne. Pitää olla niin kovin lähellä sua, että mä kuulun tähän audioraitaan. Sulla on kyllä hyvän tuoksusta hajuvettä, mutta tämä on minulla kanssa. Mones Tubeconi kyllä. Tämä on 4. Mutta onko tämä muka sulle 4? Eikö sun eka Tubeconi ollut se, kun Mainstream Flow juntti esitetty? Eli 2015. Eli 2015, 2016, 2017, 2020. Kyllä he. Tämä on mun 5. Tämä on sit sun 5. Eli meitsikin on ollut hetken gameissa. Skrrr. Ja hei, oikein isot onnittelut sun kanavalta, että 5 vuotta. Tämä on 5. Tubeconi. Tää on 5. Tubeconi sulle. Joo. Linde teki hienon videon, siitä menkää kattoo. Se linkki totta kai alhaalla ja jee. Se tekee tästä Tubeconista mun mielestä aika hienon, että me päästään Linden kanssa juontaa kimpas. Me ollaan polvetty keikkoja ja kaikkea, mutta se, että me päästään juontaa, niin se on aika kivaa. Se on aika kivaa. Se on aika kivaa. Se on aika kivaa. Tää on elokuun hienoin lauantai ja mä oon erittäin komeena. Tänään illalla hei Weekend Festival Areena. Weekend Festival Areena. Weekend Festivaaleja. Mitä mä sanon? Jos ovet aukee. Jos mä pääsen sinnekään. Jos mä pääsen, kyllä mä nyt pääsen sinne. Hei. Charmi puree jo ovella. Tältä näyttää tällä hetkellä Tubecon. Ihmisiä alkaa vähän tulla sisään. Tää oli mullekin vähän ihmeellinen näkymä tänään, koska tosissaan viimeiset vuodet Hartwall Areenalla Tubecon on ollut, kuten varmasti moni munkin katsoja tietää, mutta tänä vuonna me mennään Helsingin messukeskuksessa. K18, tommonen kierros. Aika hauska. Hei, hyvä YouTube. Tässä on huikea mies. Terve. Jälleen kerran komeena. Kiitos. Kuten viimekin vuonna. Hei, onneksi olkoon, sä voitit sen palkinnon siellä. Blokkavartissa. Niin voitit, onneksi olkoon. Se oli hieno homma. Kyllä mä olin vähän yllättynyt. Anteeksi, että mä oon ihan pihalla. Minkä palkinnon sä voitit silloin? Vuoden positiivisin somettaja. Kolme. Mut ei ihme, kun sä oot posi. Sä oot oikeesti posi. Ei tässä jaksa itkeä. Ei kannata. Niin Tubecon meininkiä. Tubecon 2018. Ihan siis huikeet se. Tää on aina omanlaisen kauden päätös ja uuden kauden alku. Sä puhut aina tosta samasta. On. Tää vittukään mitään. Huomenna on taas, tiedätkö, maanantai on maanantai Tubeconin jälkeen. On, totta kai on. Ja ei se siis niinku, ei pokaaliikaa tänä vuonna tulos, ei siinä mitään. Mut siis tavallaan tää on aina semmonen oma hype. Moi. Jaakko, hauska tavata. Jaakko, moi. Teillä on joku meikkipöhinä täällä. Täällä on ihan beautyblendereitä ja... Noniin. Täällä on vaikka mitä kivoja. Tää on hieno, tää on kananmuna. Meillä on itse asiassa egghuntti täällä tänään käynnissä, että me ollaan piilotettu 100. Te olette piilottanut 100? Oikeesti. Hyvä meno. Tänne on tänään piilotettu 100 tämmöstä munaa. Siis mitä on piilotettu? Tänään on Tubeconissa. Siis oikeet beautyblendereitä. Kyllä, munajahti alkaa, kun tänään Tubeconissa. Mä oon ihan 100 varma, että sä et muista mua enää. En mä tiedä ees sun nimeä. Possatkaa nyt, kun te osaatte. No, mä en osaa. Ota nyt heti ala. Osaathan. No. No, hei. Hyvä, Jaakko. Joo, näytä niille, Jaakko. Näytä niille. Tää on hyvän näköistä sätkimistä, Jaakko. Eiku. Joo. Näin. Nyt se alkaa menee. Vitsi, miten kiva. Mites tää toimii? Flossaamista. Just näin, Arttuus, aina kun Linde alkaa flossaa, niin mua alkaa jotenkin naurattaa. Se on niin hauska. Kymmenen sekuntia odottavan aika, se on pitkä. Saaks tää hypätä silleen niinku mahalteen? Missä on toi Linde? Täällä on kaikki hienon näköisiä pisteitä. Löytyy kuvausseinää, täällä on kuvausseinää. Mä veikkaan, että tänne tulee jengi vetää meet and greetejä. Tubeconissa tunnetusti meet and greetit, ne on pitkiä. Ne on hiostavia. Sitten on eri brändien pisteitä. Tuolta löytyy muun muassa Seiskan lehden oma piste. Ja huomaa, että vanha media on enemmän ja enemmän vaan tullut katsomaan Tubeconia tätä hienoa suomalaista, modernia some-ilmiötä. Ehkä vähän tyhmästi muotoiltu, mutta joka tapauksessa. Mikä meno? Hyvä.
Ei, mulla itse asiassa mulla ei ole meet and greet. Sori. No niin, nyt ollaan saatu tänne meidän aika jännittävää kellariin. Ensimmäinen vieras. Tai mä en tiedä tuleeko tänne muita vieraita, mutta tämä on ensimmäisenä nyt Miska. Sä olit ottamassa mua tänään täällä aamulla. Ai olin. Joo, siis totta kai mä olin. Mä venasin sua tuolla muutenkin. Miksi sulla ei ollut vaatteet? No siis, tiiäks, paras tapa tehdä niinku ensivaikutelma on alasti, koska se on tavallaan se niinku, että sä näet kaiken. Niin, näkee kaiken, ei oo enää mitään tavallaan estoja. Mm. Et silloin tavallaan tuntee jo ihmisen. Mut sä et ollut ihan valmis, sä et siis ollut ihan niinku pelikunnos tähän päivään, et mä en oo ihan kaikkea vielä nähnyt. No joo, mulla oli vielä vähän liukastetta laittamatta, mut muuten oli niinku aika hyvä, et kyllä niinku. Kyllä mä tykkäsin. Joo, kyllä mä tiedän, että sä tykkäsit. Ja sit muutenkin, kun sulla on aika hyvä toi turkki tossa päällä, siis tommonen niinku villa, joo, mikä sulta löytyy. Sä oot vähän kuin semmonen niinku seksikäs lammas. Toi on eka kerta, kun mua on kuvaittu seksikkääks lampaaks, mut siis sä oot kans niinku, sä et oo seksikäs lammas, sä oot enemmän semmonen seksikäs kultainen noutaja. Totta, mä noudan sen kullan. Mistä mä haluan? Niin, ehkä sä noudat tänäänkin kullan tuolta lavalta. Tai mä en tiedä, mikä onks tää joku referenssi, tiiäks? Mä en oo kyllä missään ehdolla. Sä et oo kyllä missään eholla. Sinänsä, siis mä eilen sanoin mun juonossa, että sun niinku Laukasen raketin alapäähän video, sen olisi pitänyt olla eholla. Ja oikeesti! Siis todellakin se oli taidetta, se oli sitä Suomi-tubea parhaimmillaan. Oli. Ja se mukaan se video kesti, niin se oli taidetta. Siis 16 sekuntia, mä muistan vielä, oliko se 16 sekuntia mun mielestä? 16 tai 17, tai 15. No mutta jotain semmoista, kyllä mä niinku tiedän nää. Tää keskustelu lähti Laukkaan ihan omalle tasolle. Mut tänään tosissaan Miska juontaa koko Tubeconin, niin me juonetaan sit itse Main show, just näin. Mä toivotan sulle mitä ihaninta päivää. Samoin, ja juonna hyvin. Mä tiedän, että sä et pysty täyttämään mun kenkiä, mut sä voit yrittää. On tapahtumajuontajia ja gaalajuontajia. Mä kävin Kotkassa siis, että tunnin meet and greetin, ja siellä oli paljon ihmisiä, hyvä haippi, hyvä meininki, ei sit sen enempää. Mutta sillä aikaa täällä on tapahtunut vaikka ja mitä, kun Moilana ja Linde jää tänne kahdestaan, ja nyt te näette pientä todistetta siitä. Yes, 112, piitti tsekkaa. Täällä ollaan Tubeconissa livenä ruokapöydässä. Oli hyvää kanaa, eli oli hyvää possua. Arttu istui tossa vieressä, mut se lähti menee, en mä tiedä miksi. Toivottavasti ei ole muusta. Tossa on Nova muuten. Ja hei, mä haluan lähettää Novan kanssa paljon terveisiä Parkkalille. Isoja terve. Ja ennen kaikkea, pidä paskaa aiton. Tervetuloa mukaan Jaakko Parkkalin videolle. Täällä meillä on Angry Birds SM-kisojen arvostettu juontaja Aleksi Rantamaa. Millä mietteellä Tubeconissa tänään? No siis aika hemmetin kivaa. Mä jotenkin ajattelin, että tänne joutuisi oikein tulla duuniin, mutta tähän menee ihan huvista. Joo, tää on ollut tosi mukava päivä kyllä. Mut hei, kiva nähdä äijä tietysti aikaa. Joo, mä jatkan juontohommia. Jaakolle terkku, sä oot ihana. Tää on paras terkku kaikille. Moi Jake, mä oon sun faneja. Nyt lähdetään juontaa omartseen. Hienot amartsit tiedossa, siellä on Jallista sun muuta ekannus palkintoa. Paljon frendejä ehdolla. Itse pääsee juontaa Linden kanssa, hyvä fiilis. Vähän on tämmönen, tiedätkö, pieni jännitys. Viime vuonna vedettiin telkkariin, nyt vedetään striiminä. Melkein sama asia. Hyvä fiilis, tää on ihan sikasiistiä. Katsotaan, nyt tulee vähän seuraavaksi varmasti pätkää tosta juontamisesta. Ja sen jälkeen näette mun fiilikset, mitkä on varmasti aika euforisen, vapautuneen ihannat. Ei muuta kuin juontamaan. Jos me ollaan Ronin kanssa jossain samassa paikassa, niin totta kai aina silloin pitää Ronilta kysyä, että mikä meininki, mitä meni Tubeco? Ihan jees, vähän kismittää, ettei tullut
pokaalia tänä vuonna. Sä et voita tänä vuonna, sun pitää uskoa se. Me nähtiin se. Eikö se riitä jo, että sun kanava on ollut koko vuoden ylivoimaisesti kasvaneen tänäkin vuonna? Niin, luulet sä, että sä voit saada ihan kaiken? Sä katsot, kun kaikkea ei voi Roni saada. Niin. Mikään ei riitä. Ymmärrät sä? Ei riitäkään! Jotain pitää jättää tällaisille niin. Muille jaatokitasoisille Bertason tubettajille. Näin menee! Sä et voi kaikkea aina voittaa! Niin, no niin, Linde, lähetään me. Just niin. No niin, sinä saatana, niin vittu. Teata, onneksi olkoon. Mä just sanoin sulle äsken tuossa lavalla, kun lähetys oli jo loppu. Mä tulin kuiskaa sun korvaan. Et sä jos joku oot tehnyt duunia, niin sulle tää voitto oli niinku oikeesti ansaittu. Siis oikeesti ansaittu. Kiitos. Kaikillähän ne aina on, mutta tää oli niinku, tiedät sä tiedät. Joo, mä tiedän. Mä oon nyt ehkä, mä oon loppuelämän tyytyväinen nyt, että... Kyllä, mäkin olen. Teemu, mäkin itken, mutta hei, kiitos Dia, oli hauska nähdä. Kiitos, hei oikein. Iso kiitos kaikille, ketä tuli mestoille, tuli paljon meidänkin seuraajia paikalla. Ja se lämmitti sydäntä, että vuodesta toiseen, kun me ollaan Tubeconissa, niin ensinnäkin iso kiitos Tubeconille tähän väliin nopeasti, koska Tubecon otti taas mut juontaa, nyt juonettiin Linden kanssa ja Linde on täällä keikallakin, niin kiitos, että luotatte meihin. Ja totta kai seuraajille iso kiitos sen takia, että tuutte aina paikalla ja edelleenkin seuraatte. Muistakaa painaa peukku ylös, laittakaa video jakoon vielä kerran. Iso kiitos kaikille. Jatkaa iltaa. Hieno lauantai takana ja tulossa vielä hieno ilta. Se on. Moi moi! Mikä show, man? Playboy? Kattokaa tota Playboy.